Tässä pelissä mä en muun muassa meinaa. Meinaa tota. Ja? 100%. Et meinaa. Mitä tää? Kortti, jossa on kakku, 30. Tässä on... Mihin me laitetaan? Mä laitan tuohon tuolin päälle kaikki questit. Joo. Hint. Escape from office B4. Keltaisella lukee tossa. Täällä on toinenkin lappu. The workers painted over the wiring schematics. Good. Painted over the... Redecoration. Tää on ihan varmasti joku clue johonkin. Bootit on clue. Mikä on clue? Kengissä on numerot. Aha. 9 on yhdessä. Toisessa on 8. Sign on clue. Jos löydetään niinku nelinumeron juttu, niin täällä on toi kassakaappi tai toi... Flipboard. Aha, täällä on jotain. Visitor's name, Demo of Arrival, Emma 14.00. Oh. Tää takana mitä ei. Picture frameissa on Z653AA, ZG53AA. Cake photograph on 30. Olisiko 5630? Tai 356? Ah, hei, tässä on tota evacuation plan, tää oli B1 tossa luki. Ei, mikä se oli B? Escape from office B4. Eli oikealle alas, alas oikealle. 4580. Metal detector. Oho. Mä heitän näitä. Metal detector. Mitä mä täällä teen? Ei! Mun ei pitänyt ottaa mitään hinttiä. Aina vahingossa. How do I use? Mä heitän sitä jatkamasti. Ei voi skruvatakaan. Oh well. Aha, symbol keypad. The workers painted over the wiring schematic. Worker. Siis kun tässä niinku ulkopuolella on noita jakkinappuloita. Ah, mikä tää koodi oli? Se oli tästä evacuation planissa. Se oli 4580. Redecorationissa on vitusti numerointi. Mulla on tämmönen metal detektori. Ah, mitäs tossa lukee? Joku, oliks toi hintti? Kato. Aha! Käänsit sä sen vai? Joo. Oho. Ei
Mistä sä katot noin numerot? Siinä oli toi Picture Frame Union ZG53AA. On niinku toi rekisterin kilpi. Ja sit tossa oli kengän. Ei ku missä menee se toisen. Jostain mä otin sen 55. Ja 30 oli siitä juhlakortista. Mutta tää on hei kans joku juttu. Mikä? Tämä. Joku tää... Ei... Kameraa, ei mitään. Joo. Mä meikkaan, että se pitää saada kaadettu. Pystytkö sä heittääs? Onko siellä pohjassa jotain? Ei ollut mitään. Oh. Mihin mä tarvitsen metalta tehdä? Laitaanko mä sen tähän? Laita. Et jos toi menee... ...tosta läpi. Ah, tossa on toi. Ota mä säätelin sitä. Mä mietin, et saaks mä patattua pois, mut ei saa. Aa, ah, hei, tota... Mitäs puhuttuu? Ei tätä pysty käyttää, kato. Aa, ah, niin, se on niinku... Se on maalannut niitten päälle, tässä lukee. The workers painted over the wiring noni. Schematics. Eli toi on yksi. Queen, alle. Tai Bishop. Joo. Kruunu. Mikä kruunu? Kuningas? Kuningatar? Joo. Kumpi? Kummat? Niitä on kuusi. Niitä on kuusi. Ei kato, mä sain tää auki. Help me, the code is in the bracelet that's inside the case. Left is regular, right is reversed. No. Left is regular, right is reversed. Tässä on kolmen sarjan niinku koodeja vasemmalla ja oikealla. Eli varmaan niinku tää on reversed ja tää on niinku regular. Joo, mistä me keksitään noin koodit? Mä otanko 5530. Koska tossa puussa on ihan vitusti numeroita ja kenkiä niin, on niin. Numeroita. No näissä lukee kaikissa 10 ja toisella puolella 010101. Tää on 8. Toinen 9. Tota... Joo. Tässä on jotain fruutteja, jotka on vaan... Kaikki on niin kuin... No, kaikki on joko 10 tai 01. I don't get it. Nyt oli 89. Lippardia joku paska. Saakohan ton reinattu kokonaan? Mä uskon. Ei se kyllä näytä sitä. Mä käyt päälle. The code is in the bracelet that's inside the case. Left. Is regular, right is reversed. Niin keksii sen loginni kans. Niin. Mut se code on tän sisällä braceletissä tän mukaan. Ah. Tähän pitäis löytää sit. Otetaan 1, 2, 3, 3, 2, 1.
ja mitään. Ja tohon sai. Tuolla on ainakin kello, joka on niinku 12. 9.12, joku 4 tai 5 on jompikun. Hetkinen. Oliks täällä mitään muuta? Left is regular, right is reversed. My age, my pink favorite beauty, left then right. Missä toi lukee? Mä painan tuolta forgot password. My age, se on 30, my pink favorite beauty, left then right. 30 on se ikä, tossa on se kuva. Tää on 55. Favorite pink. 53. 30, 53. Mikä se viimeinen? Siellä on left ja. And right. Mikä on left and right? Minun meidän pitäis varmaan saada tää bracelet auki. Hmm. Ei kun tää laatikko siis. Left and right. Oops. Kengät. Joo. Ah, kato, totta. Left shoe. 35, 9. 8. 8. 10, 5, 9. Ei kun anteeksi, 5, 3. 35, 3, 9, 8. Hei, kodin. Select display message. Welcome. Security clearance check. Symbols that are missing. Tässä on käsi, kamera, ukko, puhelin, juoksu, toinen puhelin. Pyssy puuttuu. Ostoskärry puuttuu. Ja tupakka puuttuu. Current employee none. Enter employee ID number. Täällä on toi, missä täällä nyt oli toi tää flipboardi, niin tässä on Emma puuttuu. Mitä nää tekstit? Printtaakohan se jonnekin jotain? Se on nyt welcome. Security clearance. Ah, täällä ylhäällä, vasemmalla ylhäällä. Welcome Omega Corp.
Okei, okay, mitä se sanoo nyt sitten, jos ei tätä import? 011001, se on toi U. Eli mitä se on? Binary. Mikä se oli? 001? 011. 011, eli se on... 101. Ota. 01. 01. Se on... omena päärynä. 101. 101. Se on banaani. Ja 001. 01. Ja toi on toi cherries. Joku hetki, mikä se oli? 00. Joo. Se on omena, banaani ja cherry. Omena, banaani. Jos mä oikein nyt lasken. Torin jälkeen. Tuonne X-rayhin pitää laittaa. Omen banaani. Katsopas. 619. 9. Mihin? Ja 916. On. Employee number 042. Joo, 04. Clearance level, oliko se kakkonen? Se on tällä hetkellä access level 2. Miten jos me nostetaan? Noni. Noni, kokeilen nyt. Eivä, pitääkö olla sen tietty... Enter password. Mikä se on? Oliko se... Oliko se... Se omena, banaani, cherry? Joo. Omena, banaani... Hei! Very nice. Me löydettiin jopa melkein kaikki nuo jutut. Mhm. Yhteen. Jonnekin. Shredded paper. Tätä unshreddaa. Lattialla. I finally got my head around TQs. This one means 6. Täällä on joku paperipalane. Mä pyhin taulusta. Oliko siinä mitään tärkeää? En mä tiedä. No. Oh. Okei. Okay. Don't touch my food. Sad face. Tää jätti ainoastaan tärkeät tonne. Okei, okay, täällä on RAM-moduuli DDR4. Mä saan DDR5 huomenna. Jopa mun. Watering can. Tää on avain. Mitä siellä on avain sisällä näkyy? Mulla on avain jonnekin. Täällä on yksi tärkeä folderi. Jolla on numero 72. Mä laitan sen tuon lattialle sen tärkeän folderin. Täällä on TQ part. Toinen tärkeä folderi 266. Oho. RAM module ei taida olla tärkeä. Saa se tansi kuitenkin. Don't touch my food. Nyt mulla on tässä täyspaperi. A smartphone. Draw your pattern. Kolmas folderi. Aha. Painting.
siellä jossain bambuja? Mikä on bambu? Se puulajiki. No, planttiin mä oon heittänyt roskiin, mutta ei luultavasti niinku... Joo, ei täällä ole ne. Ai tohon toi menee toi avain. Menu. Loop food menu. Contact loop food. Onks tää auki? Ei mulla on nyt menu. Täällä jos tarvitti jotain. Broccoli, green pea. Siinä on screwdriver pöydällä. Menu. Login pass, use TQ code. Eli tässä luki, että tää on kutone. Tai on kuu. No input source. Siinä on menu. Ai niin, toi rammihan menee tietysti tonne itse tietokoneen sisälle. Of course. Mä tarvitsen ton ruuvimeisseli. Mä tarvitsen toisen rammin luultavasti tähän. Mä heitin yhden roskiin. Ei, varmaan. Saa vaan. Ei, se alkoi toimii tosta. Login, tähän tarvitaan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 numeroa tarvitaan tähän. Use pass, login pass, use TQ code. Tämä. Mitä sit on? 0. Voi menee tohon, mut mä en tajus ne koodin juttu. Mikä menee? Siinä on se bambu tuossa kuvassa. Aha, okei. Okay. Smartphone. Laita tämä 8 5 2. TQ Unlocker. Each is a 3-digit code in the first order, first, second, third. Oh, what the fuck? What does this mean? Tän uudestaan mikä? Kato tuota cellphonea tossa. No niin, se on tähän TQ-koodiin. Niin, sulla oli joku lappu tuolla. These triangular codes were made for scanners, but each is a 3... yes, I know. First, second, third, okay. X and... Yks... kolme numeroa. Kirjaiminen. Nimi pitää löytää kolme. Mitä? Eks.
First, second. Yhdeksän. Ei, mä sain tää auki. No, USB stick plugged in. Okei. Okay. Sen tarvitaan USB. Saatiks tää auki? Ei. Ei vielä. Oletko piirreskellyt tähän vai? Chinese food. Oh, mikä se on? What is it? Broccoli shrimp. Onko se noodles, fried rice? Voi hyvä kysymys. Show me. Aha, okei, okay. Ymmärrän mitä tarkoitat. Mä oletan, että ei ole fried rice. Eli... sanotaan fried rice, shrimps, broccoli, mushrooms. Onks mä oikeassa? Eli fried rice 2, shrimp 7, eli 9, 10, 20 ja 12, 20. 12, 20. Hei! Wow. What is this? Flash drive. Ah, no mut tähän täytyy laittaa tietysti tänne. Tässä on tää tuolla. Tässä on tuolla ruuvarilla tähän. Mä avasin jo ton niinku sivupaneelin tosta koneesta. Aa. Toi flash drive täytyy laittaa tohon koneeseen. Mä en sit tiedä miten... eikö siinä ole joku tietty... kuvio? Noni, nyt sä aukes tietysti. Brain Food Games, täällä on nyt tämmönen vähän niinku tossa taulukossa. Piirsit sä ite ton tohon? En, kun se oli puhelimen näppäilukko. Ah, no alright. Eli täältä täytyy nyt saada joku... huomasitko sä, että tää Watering Can on joku tärkeä item? Siellä sisällä oli avain. Ah, okay, se ei oo siis enää tärkeä. Ei pitäis olla. Mitä tähän pitää laittaa tähän starttiin? Paper shredderin. Did you shred? Siellä sisällä oli noi... USB skeleton key created. Okay. No niin. Skeleton key, mihin mä sen laitan? Tässä. Ei löytetty yhtään kehinttiä. Tai siis noita... Tokeneita ei löytetty yhtään. They were very well hidden. Tossa mapissa. No. Läppäri mä rätlän vielä. Floppy disk. Itse montakohan vuotta siitä, kun mä oon viimeksi hiplannut floppy disk? Varmaan aika monta. Oho, mun ei pitänyt tehdä. Mulla on nyt floppy disk, mä jätän sen tähän pöydälle. Ai. Dial a BBS number. kravatit on näköjään tärkeitä.
Select three dice. Löytänyt kaksi. Mitä ihmettä? Bully fly. Aha, hei, tuolla näkyy Billboardissa tai BBS. Siellä... Insert two floppy disks. Okei. Okay. Menee yksi floppy disk. Täällä on joku unlocker myös. But this I have to remember. Red and blue floppy disks don't hold the key if they don't work together. Mutta... Blue driver box. Mulla on nyt te screwdriveri täällä. Joo, mä... Minne mun lappu meni? Chip slot. From dawn to sunset, hidden in plain sight. Secret code. Don't know. From sunset. Siellä floppy disk. Ei, quantum chip. Oh. Tuollakin taisi olla joku quantum chip. Tää on seuraava, mikä pitää tehdä. Löytyy kasetti, niin pitää laittaa kasetti. Mhm. No tota... Paperi. Rinskitti. Tos. Näit sieltä martial arts. Joo, mä tein ton jo. Eli täällä on tää auki nyt. Mä tarvitsen toisen floppy diskin. Ei ollu LucasArts. Joo. Mihin tää kuentuu sitten? No. Se menee tohon. Joo, mä avasin tää. I opened it. Onks nää tait tehty?
Mikä? Oh, joo, se oli se avasi ton quantum computeri. Okei. Okay. Ai, täällä on nappi. Mitä tää teki? Olisiko se mitään? Tuolla on avain. No kato. Siinä on hei, avain. Käset. Oletko löytänyt jotain paikkaa avaimelle? Joo. Täällä. Tässä tää draweri. Oli se kukkien välissä. Siellä on floppy diski. Ei, laita tänne. Tälle. Ei, väärä puoli. Tää. Toinen. Ah. Tämä puoli. Eli nyt täällä täytyy katsoa jotain. Jotain on mitään. Aha. Mä teen tää kasetti. Joo. Two bad sectors found. Vittu, tälle pitää tehdä. No tälle, nyt tekee mitä? Vai teikö se tän läppäri? Ei kun tän... Ei se ole tehty. Ei, mä laitan siihen kasetin, mutta se ei näköjään niinku... Täällä on mitään niinku nappia mitä painaa. Niin, niin. Mulla on siis edelleenkin... Ah, hei, mulla on tää... Screwdriver. Jokohan näistä menee tuohon? Tämä. Ai sulla on jotain juttu. Screwdriver, yes. No. Good job. Tuleeksi nyt? No niin. What number am I thinking of? 1 to 100. No sit siitä vaan kokeilee. Ennäkään. Tuolla Evening News Channel 4. 27,9 tuolla ulkona näkyy. Billboardin toi, mä käytiin jo tähän yhteen liilaan. From Dawn to Sunset, Hidden in Plain Sight. Unlockas tän, mutta tästä mä en enää tiedä, mitä tossa menee eteenpäin. Ai tuolla, Morning Delight. St. Hubertus 100. Oh, kato, tää kertoo. St. Hubertus. Missä täällä on St. Oh, chipslotti. Kakkonen on tehty. Coffee. Mitä tälle pitää tehdä? Sillä mulla ei ole mitään hajua. Tosta jos sä katot, niin... Kaks. Joo, siis mä näytän vaan sulle, että mitä tässä on. Tää niinku aukes, täällä on jotain sektoreita. Sitten täällä on unlocker. Tähän täytyy laittaa 3 numeroa. Joo. Joo, tää on ihan... 287. No! Again, sä tajuit juttuja, joita mä en taju, ja sitten mä tajun juttuja, mitä sä taju. From Dawn to Sunset, Hidden in Plain Sight. Toi on kakkone, toi on 8. Ja kutone, kato, mäkin. 268. Unlocked. Mikä unlockas toi? Mihin tää nyt meni? Tänne vasen ylä. Vasen, ai tohon. Avain. Good job. Sain Jimsistä jonkun. Se on varmaan on its way now. Hei, tässä tilauksessa sähköisesti toimitettavat tuotteet. Ah niin, niin toi on toi kuponki. Sanoin, että 3 päivää sen jälkeen, kun tilaus on tehty, niin lähettää se kuponki. Oh. Alright, Omega, follow your dreams, Donald Crane. Crane on punaisella. Rääke. Roskiksen vieressä on mitä on käytetty. Ja. Press 2
3 times quickly and then press the button -1 to go to the second floor. Ooh. -1. Kyllä roskiin. Se mitä? Mulla on avain. Niin the key. Otos lattialle. Papereita. Oho, nää on eri pusleja riippuen kerroksesta. Otetaan vaikka tosta nollasta. Sticky note. They went missing on the way down. Heittämä. Kysymysmerkki. Lattialla koodi. Koodi. Press 3 times quick. Ah, mä tiedän jo mitä... Ah, säkki tajusit sen. Rain. Jaa. Sinne menee yksi avain. Sinne menee yksi. Noin. Eli note on tehty. Tässä on tämmönen koodi. Pitäis varmaan vaihtaa. Mä en oikein näe, kun sä oot kädet on ihan toisen... No. Just tää lattialla oleva. Se on se numero, tai pallukattos. Ah! Right. Ja mitä kerran? Mä ollaan level 0:ssa. Jos mennään... 1-3-5. Keypart. Mistä sä sait ton 531? They went missing on the way down. 76420. Aa. Puuttuu numerit. Tässä sait keypart. Mennäpä sitten kakkoseen. Eli mikä se oli? Seuraavan. Press 2-3 times -1. Joo. Ei varmaan vielä, toi täytyy varmaan aktivoida. Mennään nelosen. Aha, tossa ylhäällä on sit joku pusle. Onkohan mä niinku rikkoa? No mä tiedän, että toi moppi käytettiin siihen, putsattiin toi latti. Joo. Much can be learned by observing the space between our thoughts. Space between our thoughts. Täällä on hei jotain. 26. Okay. 26 mitä? Ja tähän pystyy laittamaan 4 numeroa. Space between our thoughts. Niin meinasin vain, että niinku tästä ikkunasta näkyy numero 2. Ah, no tää on nyt toi. Joo. Tähän on se sun forte. No, fuck that. I don't know this. This is probably not so hard. Yeah, you do it.
I don't think it is. Eli se täytyy olla full sininen keskimmäinen ja oikea alimmainen. Täytyy olla sininen. Veikä siitolta. Minun pitäisi olla noin keskellä. Joo. Kaikki. Jee! Kipaat. Seiskaan breiliä. Joo. And I don't know braille. Niin näitä. Sähän luit sitä tän äsjällä. Joo, luin. 1, 2, 3. Joku systeemi tästä tuo. Ei on varmasti. Kutsu, että tässä on enemmän niitä. Koodiin mahtuu vain 3. Jaa. Ei vaan, toihan on 6, 7, 4. Hei! Okay. Toi eka niinku repeattaa, jos sit sun täytyy addaa noi toiset, niin sit se on sama. Näissä mä luulen, että täytyy katsoa tänne. In between your thoughts. Eli tässä tulee 2, 6. Sit laita alemmas. 2, 6, 8, 0. Ja sit se on se nollassa on se pusle tohon. In between your thoughts. 2, 6, 8. Joo. Hei, avain. Sit sieltä saa varmaan jonkun jutun tohon his. Key party. Sitten piti 1, 2, 3, -1. Oliko tää tehty? Mä saan tehty. This done. Was this done? Wait, what? Ei, no. Ei pitää tää. Noin. Ai, katsotaan, nyt ne kaikki loistaa. Oh, katsopas. Paitsi noin 2 alimmaista. No, kun ne on punaisia tässäkin. Aha. Se on vaan, että tunnistaa, miten päin ne on. Eli X-t pitää ottaa pois. Kohkeko. Kun me ollaan tässä Omega rakennuksessa, niin mä oletan, että se on niinku toi Omega, mitä. Täytyy vaan kattoo, onks se. Eee! Okay. Kipart.
Miten tää kasataan tää avain? Hyvä kysymys, mäkin yritin äsken. Pysytköhän laittaa kaikki ne tohon sisälle sun? Center part. Ah, nyt. Miksi se meni oikealle paikalle? Noni. Miksi nyt? Ei. Miksi se on vieläkin väärässä paikassa? Mitä olet? Mä miinus ykkösen ehkä vaan. Jee! Löydettiin jopa siinä ajassa. Mutta ei löydetty tokeneita. Muutama. 3/8. No. Unbreakable glass protection, okei. Okay. Server maintenance, backup system for... Tässä on tietoa. Disk. Tässäkin on tietoa. Batteri. Työkalu. Paper. VR headset. Teippi. Ja paneeli tältä pitää ottaa pois. Insert disk EA7C. Eikäs. Ei ole. 9. Ei ole. Toi, mikä pitää ottaa pois. Hetkinen. Täällä on niinku... Ei oo tota diskiä. Jaa, mut sehän on tässä. Insert disk. No niin, mut näähän voi laittaa. Näkee helpommin. Ah, lattiakorjattu. Tuli joku tommonen juttu tuo. Puuttui yksi. Tässä on yksi kova levitys. 8240. Aha, okei. Okay. Unbreakable glass protection. Toi täytyy saada jotenkin rikki. Onks täällä vasaralla? Battery. Tää on... 74 ja... 50. Toi numero sitten. Ja tää on sama insert... Disk B24D. Niin, se on tää, joka on täällä... ...lasissa. Ah. Open. VR headset lock X times Y. Toi sanoo 50. 74.50. On joku koodi. Joo, ei tähän. X times Y. Onks tää joku netinumeroinen koodi jossa? Ei varmaan. Mikä toi oli? Miks toi B24D? Joo. Backup for...
Okei, mä luulen, että meidän täytyy käyttää backupia. Elikäs... Jos miettii... Kato jo, 2A3B. Ei oo tota. Ylempihan on kans rikki. Mikä on rikki? Eiku, ylempi. Tohon mä laitan tän niinku... EA7C. Se mä laitan. Tossa on tää yks tota, joku pitäis laittaa tänne, mutta kun... Mä luulen, että yks näistä on niinku ton backupi. Tämän juuri ton. Mut tässä klipissä niin se ei täsmää niinku näitten nimiä. Näitten nimi. Unknown disk. Toi. Insert backup. Okay. X kertaa Y. X kertaa Y, se on tossa lattialla. Kato. X on F. Y. 74. Ei oo toi. Eli X 50 kertaa 74. Eli 700... 320. Eikä ku 300. Mitä se tekee? 740 on 2. On 7400. 74 kertaa 50. 3700. Unlocked. Nice. Follow product. Binary tree. USB key. Yksi USB key. Tuli. Ihmettä. Unlocked. USB key. Jep. Nyt meillä puuttuu yksi. Täällä alhaalla server status. It's stuck in a loop. Virus moves swiftly from one to another until they all shut down.
Mä luulen, että toi virus on toi punainen, joka pyörii täällä. Jos kattoo. A. C. F. F, C, A. E oli jossain vaiheessa. D. A. A. Eiku A, C. Eiku nyt shutdown. Mitä se on? A. O. C. F. Joo. E. D. B. Yes. Ja sit kaikki. Eli luultavasti oli se. Tiedä headset. Nyt puuttuu batteri. Batteri on lattialla. Suoraan sun jalkojalla. Yeah. Oh shoot. Ai se pitää vaan saada tonne. Sillä millä perusteella nää niinku menee ylös ja alas? Ne, se näyttää sulle millä. Right. Toi ei enää mene. No mut sä hoidat tän, sä tiedät tän paremmin. Red laser, red laser. Blue laser. Red vai? Joo. Sininen pitää saada siniseen, vihreä, vihreä se. Joo. Missä on vihreä? Vihreä. Vihreä varmaan tämä eka on. Mm. Tässä. Onko näitä käydellä? Ei voi. Olla taas kaikki. Kato, vaikka toi ei kato. Foreign line. What? Back.
Ei. Ole hyvä, aina mennä. Ups. Ei onnistunut strategia. Joko. Mä ajattelin, että jos mä laitan ne vähän randomisti, niin se... Mä pystyn näkemään niin kuin loogisemmin, kun tietokone estäis. Joo. Mm. Ai, se sai tuolta. Diagonal also. Close. Not, not even. It was. Oh. Okay. Yeah, mistä se sai? Aaaa, oh, se sai taas. That was a weird move. Nice. Yay. Yeah. We beat the virus in tic tac toe. Santa's door. Hallelujah. Toi material cost. Okei. Okay. Täällä oli... Tää se roskisus. Tos. Laita lattialle taas kaikki, jotka kuuluu jotenkin. No. Mä näen tähtiä, jotka menee tiettyihin suuntiin, että jos semmonen puzzle... Oh. Do not disturb. Ah, no täällähän noi tähdet onkin. Eli... Quality assurance. Tuohan täytyy laittaa varmaan jotain leluja, joita on rakennettu. Vai onks toi toi lista? Joo, mä luulen, että meidän täytyy rakentaa jotain leluja ja se on niinku tän listan mukaan. Rocking pony, rocking unicorn, rocking elephant. Joo, ja sit tässä on yksi juna. Mä en tiedä vielä missä järjestyksessä se juna pitää olla, koska tää on mulla hirveästi niitä juna-asioita.
Jeez. Ah, toimii kerran. Yleensä yhden. Kumman mä laitoin tänne? Shit. Tossa se tuli se satana. I need a steel train that can carry wood and coal and people. The wood wagon can't be behind the coal wagon. The people wagon can't be next to the coal. So. Mitä näille leluille piti tehdä? Laittaa tänne varmaan. Joo. Sit se... Tosta vet. Joo, mut se pitää varmaan valita se tähti. Ah, se mä tein jo. Ai, se on tehty. No. Nyt voidaan laittaa letteri roskiin, se on tehty. Mut miksi? Junat on tehty. Nää, oliks se yksi jokaista tyyppiä? Okei. Okay. Get letters. Mitäs muu? For Christmas I want this Pine Studio Co. product Ugi and use the URL decoding manual I left you an overlay to help. Ois vähän pizzat. Yläs. Se on nallekaru. Mhm. Teddy bear. Okei. Okay. 5v2.com X04 Plush Bear. Se on rikki tämä karhu. Voidaanko laittaa rikkinäinen karhu? En usko. Ei voida. Voidaanko korjata teipillä? Ei voida. How does one fix it? Tossa on teippi. Ei se toiminut teipillä korjata. Vasaralla. Pitääks se... Voiks se laittaa ton? En. Vai? Kato ku se on... 04 52. Onks tää tehty tää pusle? Onks tää joku pusle? Joo, siis... Tolla mä tein niinku noita näit rocking. Rocking pony ja rocking unicorn. Mä laitoin yhden sinne menee. Se tuli vihreä. Joo. Mä mietin pystyykö tällä tekemään tollasen karunkin. Niin. Trades only. Mitä tää? Onks sä tehnyt ton Don't Disturbin? Joo, mä laitoin Julston siihen, niin ah. Tuli hiiri, joka antoi tokeni. Toi material core. How do we fix this bear? A little Timmy.
Tässä on kaksi laatikkoa vielä kiinni tossa. Niin. Pystyn. I just want to open that. XO4 plush bear. Ah, no, mutta se... Siinä on toinen letter. No, Mattilla. More letters? No, more letters. Tää halus jonkun heposen. En mä tiedä miten toi korjata. Onks mitään kärryä, että oisko näitten niinku laatikoiden avaamisessa koodi, koska jos menee niinku kaapelit tonne. No niin. En mä tiedä, pystyyks... Tälläkään nyt oikeesti niinku tekee mitään. 0452. Mut ei tuolta pystyis... Ei tuolta saa mitään 0452. Niin. Ja noi junat oli tehty jo. Joo. There are no hints here. Not really, no. Jotenkin täytyy saada se korjattua. Au. Mitä tää rulla tuulaa tälleen pikkuhiljaa? Joo, siellä oli hintti sisällä. Joo, siellä oli tokeni. Vai se vielä ulos? Ei hintti vaan ku tokeni. Tossa on hintti. Niin, Christmas hinti, tree. Christmas. Postcard is a Christmas tree. They tell me nothing. Tässä on Christmas tree. Tässä on tokeni. Ai, kato laatikot. Ah. Kaksi sinistä, keltainen ja punaista. Yksi sydän. Ja mut jossain järjestyksessä mä tää tuolla. Joo, mä vaikka katsoin, että se on... Sininen. Punainen, keltainen. Mä luulen, että se on vihreä. Sininen. Punainen. Mä luulen, että se on näin päin. Noin. Anis. Toi materiaali toi. I know this. No pitääks se nyt laittaa niinku tohon? Nyt pitää laittaa. Näköjään haluu mennä se. Nyt pitää laittaa se toinen. Toinen puu. Vihreä, punainen, keltainen, keltainen, vihreä, sininen. No. Needle and thread. Haluu... Jaa. Come on. Fix the bear. Maybe you need a hammer. It's on tape. That's a ton needle in tosta puolella. Eh.
Kena. Noni. How did you combat? Mä dränkäsin se vaan sinne. Aa, okei, okay, mä yritin vaan painaa ykköstä ennen. Sitten viimeinen haluaa. Okkinen, miksei se... Noni, sieltä tuli avain. Framed blueprint. Aha, joo, I know how to do this. A1, C2, 3. Oh, fuck you, Sally. Sally did not manage this. Oho. Onpas grimmi. Yhtäkkiä me ollaan niinku autosmaalla niinku Santa Claus. The length of her life was foretold by an elder with many... Johan tää foggy on hirveä. I got a magic wand. Many skinny hands standing lonely. Oh. Where did I throw it? Oh no. I have the magic wand now. Okay. I'm a wizard. Mä heitin sen lattialle näkyy. Teleport. Stop rain, young moon, clear fog. In my mind, my eyes roam free. Let this fog no longer be. How do I... Oh no! Oh shoot. Oh, come on, what is this fog, man? Hey, mä sain sen. I got it. No niin, nyt pystyy lukemaan näitä juttuja. I have a bat. Mulla on täällä joku potion kivi. Mulla on joku bat juttu. Ja tossa näköjään joku... feather kivi. Joo. Ah, täällä on... Tän yhden haudan päällä on näitä itemeitä sitten. Mitä mä oon löytänyt. Bat. Tangled flies that couldn't escape foretold the year of his death. Fucking tangled flies. Many skinny hands. Mitä sä oot solvannut? En mitään. Muuta kuin ton magic wand. No cards. Jacko Lanternissa on eri symboleita. Tässä yhdessä on hämähäkiseitti, jossa on numeroita ja kärpäsiä. Aa, okei. Okay. Se on tämä täällä. Mm. Tangled flies that couldn't escape.
Or totally. 7, 5, 6. 7. Jop. Mitä helvettiä. 7 on 1. 5 on 2. 6 on 3. No uudestaan 7. Niinku numero 7 on 1 kärpänen. Numero 5 on 2 kärpästä. 6 on 3 kärpästä. Okei, sit se menee näin päin. Aha. Noniin, annat sä mulle. Ei. Lived for the candy, died for the candy arts. Ja mulla on tossa niitä jack-o'-lanterneja. Me saan, täällä on witch hatti. Täällä on numero, candy bowl. Täällä on paljon candyjä, se on varmaan bone. Täällä on numero, bone part. Mitä helvetti? Etkö tossa puussa muita numeroita kuin 3 ja 8? Enpä oikein. The length of her life was foretold by an elder with many skinny hands, standing lonely on a hill. Mä näen 3. Joo. Ja 8. Mutta tämä on niinku year of their death, niin sit se varmaan niinku tota isompi numero. On 761 miinus 38 ehkä. Voisko olla? No niin. 723. Niinku, mitä se on? Foretold the length of her life. 38 vuotta, eli sit on 723 plus 38 on 761. Mut jos toi on se vuosi, milloin hän on syntynyt, niin sit se on 98 tai loppu. Or the guy died. Tämä 99. No. Se on siinä. Eli first he was angry. Angry. Then he was sad.
Then he learned to be happy. Onko meillä jossain joku, joka kertoo, mitä nämä symbolit tarkoittaa? Luu, hattu, kuu. Mulla on hattu, mulla on luu, kuuta mulla ei, mut haluutsä kokeilla tota, tätä bowlia? Toi on toi, tää live for the candy, died for the candy. Mitä bowli? Täs. Attiolla. Kuuta mulla ei ole. Nature life made and jos tuossa uskoo, että toi on niinku plussa toi. Siinä on kaksi. Niin. Se on ainakaan äsken toiminut. Jos meillä on yksi raidallinen, joka on toi kippi. Elikkä ykkönen. Sitten meillä on pilkukkaita viisi plus raidallinen. Saitse tän... tän tästä? Joo, siellä on se vanti. Nyt tulee tikkareita 3 tai 4, josta yksi lasketaan, plus 2, twistler. Oi. Toimii. No. Sitten tämä. Onko sulla jotain itemeitä? Mulla on 2 luuta. Sitten tässä luussa on numero. Sitten tässä hatun sisällä on numero. Mulla ei ole mitään ideaa tosta häpistä. Spellbookin mä käytin tähän jo. Vandeille oli myös tohon. Mitään muuta. Paitsi nää kurpit. Se on tuolla. Mennään mitään numeroa. 92. No. First he was... angry. Kuu. Me keksitään toi kuu. Tää on muita. Newspaper page. Tää oli joku foggy.
Full moon. Tarkoittaakohan se jotain? Sitten nolla. Koska toi on niinku... Wayne, onks... Se oli 92. 9 oli... kakkonen oli toi hattu. 9 angry. Kuin vanhassa. Näytä mulle kuu. Missä on kuu? Joo, mä tiedän, että mun pitää lukea noita. No, missä kuu? Who is what? It is, what the fuck is the moon? Toi oli toi oh shit, no tietysti, spellbook. Täällä on varmaan toi full moon. Rain, stop rain, young moon, full moon. Tullut mieleen. In... Full moon. Mennyt väärin. Älkää tuolla tullu full moon. Keskeltä vasemmalle. Noni, 84. Nyt ei kyllä anta mulle mitään. Siis toi moon on 84, eli happy 84. Varmaan tämä. Toi oli 9. Noin. Ah. Okei. Okay. Antaa Peipa meille avaimet. Oh. Four unnamed lines beneath the ground, then the mice hold the key to escaping forever, being bound. The one that lived the longest life, the one that lived first. Sitten joku vitun epämääräinen kuva. The one that lived the longest. Pysyks se siinä? Ei pysy. Sitten ODP. Oh, Pepe. No. Tää eli... Tää nyt eli... 92... Tämä. Oi ei... No mut katon näitä symboleita sit. Who the fuck are who? Täällä on bow. Täällä on tosi paljon symboleita. Joo, tuolla on niinku mirri, ainakin tällä. Longest. Longest. Tämä. Mirri. Ja mitä ihme? Vai näetkö sä tuon paperin tossa, kun mulla on sitä? En mä näe sitä sulla. Vaan silloin, kun sä otat sen ulos. The one that left first. Ei. Settämä 65. 765. Tämä.
Hattu ja ton noin hiukset. Tollaset hiukset. Tämä lei. Tos pitää olla pukea ne kanssa. Joo. Tää oli tää toinen. Ja tässä oli varmaan tää äijä, tää viimeinen. Eka. Eiku sä oot tehny siihen. Joo. Eli se on toi äijä tuolla. Sillä on kravatti tuolla toisella. Joo, mutta onko se kumpi hattu? Se on sylinterihattu. Jee! Ki. Didn't put down forever. Jee! Se on last one then. Yes. It's good. Onks paljon tässä jäljellä vielä? En mä tiedä yhtään. Well then, next time then. Jee, sit mä ajattelin vetää tän vielä. Ai tää vielä, okei okei. Niinku mä joudun loukasin. Calendar. Oh no, tässä jotain symboleita. Plantin alla on symboli. Mä laitan sen, laitan sen tänne sen plantin. Oh. On tää kello, johon varmaan menee viisi. Ah. Ah. Tää on tietokone. Täällä on joku tosi kummallinen circular device, jossa on nappi, mitä voi painella. Työkaluja. Joo. Hey team, I've managed to repair the time machine. I'll be waiting for you in New York in 19-1. Don't forget to use the charged batteries. The green one is charged and the red one is empty. Yes, if the time machine doesn't work from the get-go, try it again. The second time it works, guaranteed. Mä laitan tähän pöydällä asioita, mitä mä oon löytänyt. Tai semmosia... Joo, mä oon laittanut tohon toiselle pöydälle. Ei mut... Ei oo väliä mihin kummalla pöydällä. Ah, hei. Tää... Tästä painaa tota nappia, niin tähän tulee toi niinku valo. Sama juttu tos kellossa, et siihenkin tulee... Tämmönen nuclear... thing. Magic of numbers. Täällä on nyt jotain koodeja. Set the temperature. Mitä joku temperature?
tai... onks täällä jotain, johon tarvitaan passu? Nää pläntit ei kyllä muuta kerro yhtään mitään. Ah, toi ei toi. Sober. 5.14. Images. Lepussa. Cats in time. Mulla on muuten toi peli. Tää on aika hassu. Available on Steam and in mobile. I've managed to genetically alter some small plants to hold important data in the roots. Now I only need a device to read that data. The 10 reasons why I adore my sweet Mr. Wiggles. Opt for table lamp. Ah, infrablue. 6.25. Tiedä mihin sitä tarvitaan. No en tiedä. Tää ei varmaan oo ainakaan oikea paikka tämä. Tää vaatii niiltä kukilta jotain, mut kun en mä tiedä miten me saadaan niitä. Lukeeks täällä kukassa mitään? Ei muuta kuin, että ne on niitä. Ah, the Lucas safe. Ah. Oho, ootko tosissas? Toi meni ihan... Mitä ihmettä? Okei, okay, mä sain joku avaimen, jossa on numero. 0026. Täällä missään avaimelle paikka. Täällä on toi laatikko, tässä on lokkeri. Tällä puolella. Joo, on tässä. Täällä on tätä hitsi. Eiks mä saa? Meneekö se tohon? Tässä on jo lokkeri. Ah, tuo. Siellä on joku battery. Tää on se vihreä battery. Mitä toi info tota noista ruuteista? Mitä sanoit ruuteista? Niin, mitä se info tota niistä ruuteista? Ah. Mä hoidin, mä
unlockasin tän puolen. Tältä. No tässä on tää kello vielä. Aa hei, kokeile kelloaikaa sellaista kuin 1.15. Niin 13.15. Aa, strange device. No niin, tällä tehdään varmaan enemmän. Toi oli se kello. Kello yksi. Aa. Tuossa toinen. Ei tuo. You can do it. I don't. Nyt kyllä mä ymmärrän, mutta... Lampuja. Täällä niinku... Ah, onks tää? 255. No niin, tää on okei. Täällä on. Toinen batteri. Alarm clock on nyt tehty. Okay. Tää circular device on vielä joku juttu. Ehkä. Jokin. Kato, tuolla oli nappi seinällä. Tänne voi laittaa circular device. Ehkä. Pienin on täys toiseksi pienin oppilaiksi. Isommassa on vaan yksi neljäsosa. Circular device on tehty. Scanner door, tänne laitetaan plantteja. Kolmenolla 26 on yksi koodi. En mä tajuu. Okei. Okay. Siis on tää kaappi, joka... 3. Paintbug. Niin, että lisää. Siinä on nyt battereita 3. Mitä sä et tajua? Tätä. Nappeja. Ja sit mä luulen, että täytyy tehdä tän
figuurin mukaan, mutta mä en oikein tajus. Tai mä yritin laittaa mitä... Mitä mä nyt näkisin tuossa, mutta ei, ei tässä. Okei, okay, teikö se tän Oktoberin jutukin? Joo. Se oli tän tietokoneen joku... Joo. Mä noin batteri. Tuolta ainakin puuttuu yks nappi. Se on 4. Mitä lossalusta? Mä olettaisin, että se 4 on tää viimeinen tässä oikealla alhaalla. Keskimmäinen olisi tää keskimmäinen. 4 olisi tuolla ylhäällä. Silloin tossa pitäisi olla. Joo. Mä voin taas veikkaa, että se ei oo se. Tää no miksi ei voisi olla, vai ei olla? Mut silloin tääkin voisi olla tämä. Mitä mä nyt räplän. Mm. Se vois kans olla tossa 4:ssä sitten, se ei oo ollenkaan tuolla ylhäällä. Sammuta kaikki. Missä noin 2 on? Mitkä 2? No, 2 ja 1. Mm. 1 on tossa alhaalla. Kaksi. Vittu onhan pakko olla sitten tota... No on pakko aloittaa nurkka sitten. Tuo on 4. Mulla on nyt siis väärtepäin noin kaikki. Mm.
Onko on noissa jotain eroa? Olenko? Mikä on 032? Mitä helvettiä? Mistä sä repii jotain numeroita? Nolla 32. Eihän tässä ole edes niinku poweri. Ja mä en oo nähny missään vaiheessa. Onks mä nyt uusimman hintin mukaan, jos noin oikein? Mitkä niinku sen näyttää? Oikealla alas vasemmalla. Uudemman hintin mukaan nyt se pitää. Sit jos mä poistan niinku nää, jotka ei mainittu tosta. Kaksi. Miten tähän mukaan laitetaan? What? Pitäisikö tohon saada joku virta? Sait sä selville, mihin toi, noi patterit menee? Tuleekohan sitä? No, siin. No more hint. En mä tajua. En mäkään. Mä olen kirjassa. 032. Tohon pitäis tulla joku numero, mut siihen ei tule. Tohon ei saa mitään numeroa laitettu. Näitä pattereita kun voi laittaa minnekään. Ehkä tossa on yksi joku väärin vielä jossa. I don't get this. This is stupid. Sehän näyttää ihan oikealta. Ei reagoi mitenkään.
button. I do not see it. Mä kokeilin niitä vastakkaisessa kanssa, eikä sekään toiminut. Mut se on nyt hinttien avulla, niin se on väärä. Hinttien avulla? Niin siis se... Et se olisi vastakkain. Sehän ilmiselvästi näyttää sitä, että ne pitäis loistaa. Siis nyt sen pitäisi olla. Koska se kahden ylösalasin on nää tässä keskellä. Tämä keskellä se on se 1-1. Joka ei palaa. Ja sit tossa on se 4 tossa oikealla alhaalla. Viiva menee keskellä. On se valo. Kaikki muut on hinti mukaan nyt oikein. Siis oikeassa alanurkassa on niinku neljä ja toi viiva niinku yhdessä. Tää keskimmäinen ja toi ylimmäinen, jossa ei oo valoa, niin se on tää niinku... Tämä. Se on niinku neljän siis. Okei. Okay. You get my pit. Joo. Pitäisköhän laittaa jonnekin tota... Puhuit sen parista, kun tohon ei näyttää.
32. Miten me edes laitetaan se tohon? Siinä ei ole. Painaa. What the fuck? Ah, täällä sai tän auki. Mitä? Täällä on toi token. Oo. Kohan noin pystytetty. Mikä tää peli oli? Ai siis tää mappi. Ei kun tää peli. Escape. Simulate. Cats in Time, tämän mapin nimi. Joo. Tuolta puuttuu toi. Mitä? Miten se ton? Mikä puuttuu? Toi. Tuo. Ai jaa. Siis mun mielestä se oli päällä. Oliko se pitikö se olla poissa? Yeah, 1921. Se oli siinä jossain postcardissa olemassa. Eikö siinä yeah. Paperi? Pitää kokeilla uudestaan, koska siinä luki, että jos se kerran ei... Täältä tuli lisää juttuja. Golden Mirror. Oho. Light Prison. Joo. Ja charge. Tarvitaan vielä joku. Tuonne menee avain. Täällä on kaitti. Kaitto on kiinni avaimessa. Täällä on jossain... Meidän pitää laittaa nää
tyhjät akut tänne. Blim. Täällä jossain... All tokens round. Kyllä. Ota, mä tuon sulle yhden akuntin. No. Olen toinen akku täällä. EMP tuloa. Näet sä mun tän elektromagnetiikku juhtummi? Laitan sen tohon lattialle. Sä oot solvannut kaikki muut täällä. Jep. Well. Extract leaves. Extract root. Extract stem. This makes no sense. Ehkä ne on järjestys. Battery paper. Joo, sit pitää katsoa mikä ruutti on mikä. Joo. Noniin. Joo, okei, okay. Mitä sä teet? Ne oli epäjärjestyksessä vaan. Here we go! Toi oli nasty. Yks. Oli vähän. Siellä on enää kaksi jäljellä. Kolme jäljellä tästä nice. Ekstra puolella. Nice, nice. Sitten on versus. Versus? Sitten mä en tiedä toimiks noi DLC. En mä usko, ei mulla oo. En usko, että mulla on. Meillä. Portal DLC meillä on jo Among Us. Ja Power Wash. Okei. Okay.